Olen Tero Kankaanperä, vihreä kansanedustajaehdokas Pohjois-Savosta. Minun mielestäni yhdenvertaisuus on jopa demokratiaa tärkeää. Suomessa on nousussa poliittinen suuntaus, jota ei kunnioita perustuslaillista yhdenvertaisuuden periaatetta. Ihmisarvoa annetaan perustuen esimerkiksi uskontoon, syntyperään tai romanttisiin kuvitelmiin rodullisista ominaisuuksista. Se on syrjintää ja vastustan tätä suuntausta. Suomen lainsäädännössä on myös useita kohtia, joissa yhdenvertaisuus ei toteudu. Perhe- ja parisuhdelainsäädäntömme perustuu elinikäisille parisuhteille, kahden vanhemman malliin ja perinteisille sukupuolirooleille. Tämä on arkea vain pienelle osalle suomalaisista. Yksinhuoltaja- ja sateenkaariperheet sekä sinkkutaloudet eivät sovi näihin malleihin. Meidän on uudistettava lainsäädäntömme, jotta se pystyy toteuttamaan tarkoituksensa perheiden arjen turvaajana. Suomi on virallisesti uskonnollisesti sitoutunut, mutta antaa perustuslaissaan erityisaseman kahdelle kirkolle. Tämä erityisasema edellyttäisi näiltä kirkoilta yhdenvertaisuuden tinkimätöntä toteuttamista niiden toiminnassa. On kuitenkin osoittautunut, etteivät ne siihen pysty. Jotta nämä kirkot pystyisivät toimimaan vapaammin oman oppinsa mukaan, niiden erityisasema perustuslaissa tulee purkaa ja yhdenvertaistaa muiden uskonnollisten yhteisöjen kanssa. Maanpuolustusvelvollisuus on asetettu perustuslaissa sukupuolesta riippumatta. Käytännössä asevelvollisuus kuitenkin koskee vain miehiä. Tämä on kestämätöntä. Maanpuolustusvelvollisuuden tulee myös käytännössä koskea kaikkia suomalaisia yhdenvertaisesti. Olen kansanedustaja ehdokkaana, koska näitä asioita ei voi muuttaa eduskunnan ulkopuolelta. Jos haluat muuttaa edellä mainitsemiani asioita, äänestä minua. Jos haluat tukea kampanjaani myös taloudellisesti, voit tehdä lahjoituksen tekstiviestillä tai verkkomaksulla. Ohjeet löydät kotisivultani terokankaanperä.fi. Käytän saamani lahjoitusvarat ensisijaisesti vaalipäivän lehti-ilmoitukseen ja painettavan kampanjamateriaalin jakamiseen. Voit seurata kampanjointiani Twitterissä tai kotisivuilla.